Ei toimi. Ei taas oikein nappaa. Mulla on taas sellainen olo, että pää räjähtää kohta. Ja huomioon on ruotsin koe. Ja sit mulla on vielä kuvataidekoe. Et sanotaanko vaikka näin, että mulla on tämmönen juttu lukematta tässä. Tämmönen kirja lukematta. Okei, no tää on ehkä paras kirja siinä mielessä, että tässä on ihan törkeästi kuvia, koska tää on kuvataidekirja. Mutta tämä ruotsi. Kun ei nappaa, niin ei nappaa. Joo. Mut mulla on sit taas perjantaina mulla on ihan helppo, kun mä saan. Silloin ei koetta. Mut silloin on preppaus. Mä en niinku käsitä sitä, et jos on niinku koe, niin miksi pitää olla preppaus. Niinku, tai siis niin, perjantaina on preppaus. Ei oo koetta, mut on preppaus. Mä en jaksa sitä. Sanokaa hei. Tähän onkin mukavan näköinen. Joo. Tollainen se on ollut 23 kuukautta. Ei puhu eikä pukahda. Mutta joo. Eli se, että mä nyt harhailen täällä. Niin se, että niinku... Se, että mulla on niinku preppaus pelkästään huomenna. Ei kun ylihuomenna. Se on ihan jees juttu, että mun ei tarvi mennä niinku stressis kouluun, että ei helvetti. Se on semmos välipäivä siihen. Ja vähän niinku pidennetty viikonlopu. Mut... Koska on preppaus, niin se vähän vituttaa. Mut pakko sinne mennä. Ja. No tänään oli pilsankoe. Eilen oli matikan koe. Pilsan kokeesta nyt sen verran, että olisi voinut tietysti paremminkin mennä. Mä nyt merän näitä valoja, kun näitä on aina päällä. Niin, olisi pilsan kokeekin ehkä voinut vaan paremmin mennä. Mutta kai se siinä sitten, että mä nyt sain 2 sivua. Tai niin, käsitteitä oli vähän reilu sivu ja 2 esseitä, jotka oli kummatkin noin sivun mittaisia. Meni yhdelle konseptille koko ajan. Jotkut toiset kirjoitti 3 sivua jostain yhdestä aiheesta, niin se ei nyt oikein. Mietin sitten, että ei helvetti. Mutta periaatteessa mä ajattelin silloin, kun mä sain sen matikan kokeen tehtyä, että nyt mä oon voittaja. Nyt on kaikki mennyt ihan priimasti. Mä otan sen vastauslomakkeen käteen, tai sen opettaja, joka ne vastaukset ja oikeat ratkaisut siitä. Mä otan sen käteen, avaan sen, niin puolet mun tehtävistä on mennyt päin helvettiä. Tai siis, no puolet ja puolet, no ainakin vastaukset oli päin. Niin. Et se motivaatio laski aika, tai tää hyvä olo laski aika nopeasti ja silleen, että jatkos, kun mä tiedän, että mä saan matikan kokeen jälkeen, kun mä saan sen paperin, niin mä otan sen ja heitän sen roskiin. Parhaimmassa tapauksessa mä poltan sen ja heitän tuhkat roskiin, mutta siis aina sen ei tarvi olla näin dramaattista. Ja sit mä mietin, että koska mä tuun ehkä saamaan sen, että saadaan ehkä se kiinteä netti. Niin, mun piti muuten näyttää teille. Kaikki aina kysellään joskus, että mitä helvetin ongelmaa uppaa tai jotain videoja. Tällaista se nyt vähän heiluu, sori vaan. Ja sen takia se vähän korjailee sitä. Niin. Joku saattoi kysyä, että hitto. Valot pois. Muuten täällä ei voi tehdä yhtä mitään. Niin, joku kysyi meidän netistä. Näkyyksesi DNA. 3G-mokkua DNAlta. Sillä käy tuo. Toi tuolla pöydän alla. Toi tossa. Ja. Toi tuolla pöydällä. Täälläkin on tietokone. Ja tällään. Ja sit kun niitä kaikki käyttää samaan aikaan,
tai no siis sitten on vielä mun broidi ja sisko puhelimet, mutta kuitenkin. Niitä kun käyttää samaan aikaan, niin se on ihan mukavaa semmonen. Se jäätyy niin sanotusti. Saman tien jäätyy. Jäätyy saman tien, kun yrittää. Ja sit speedtest.net. Tää on kans aika mielenkiintoista. Ruotsin kirjat pois. Pois ruotsin kirjat. Ei tollasia. Oh, hienoa, saitte katsoa hiukan hetken aikaa mun naamaa. Niin, speedtest.net. Tääkin on kyllä kans aika jees katsottavaa. Nonni, lähdetään katsoa tonne päin. Eli nyt se on loading 100%. Noni. Sitten missä? Otetaanko me Ylivieska? Otetaanko me Jyväskylä vai... Itse asiassa mua kiinnostais, koska mä oon Turusta, niin mua kiinnostais ehkä ottaa toi Tampere mieluummin. Noniin, pingi. 53, ihan jees. Sitten kartoitetaan tätä toista. Hetken aikaa siinä menee. Downloadi 3,7 megasekunti. Ja mä voin tässä vaiheessa kertoa, että on lähelläkään 3,7. Ja uploadi. Tekee. Tämmönen tekee. Et jos me saadaan tohon seinään se kiinteä, niin oi sitä ilonpäivää. No. Mutta ei varmaan mitään. Meikäläinen jatkaa tätä ruotsin lukemista ja sitten sen jälkeen selviän ruotsin kokeesta, jos selviän kuvaamataidon kokeesta ja silleen. Niin. Huomenna ei olekaan koe, että mä voin aamupäivällä kuvata jotain shittia. Ei ku huomenna. Huomenna on koe. Mut perjantai ei oo mitään, mä voin kuvata shittia. Tai illalla mä voin kuvata, huomenna illalla mä voin kuvata shittia. Mutta näin. Mut se on juhis ja tää menee tässä kohtaa poikki ja nähdään sitten taas ensi videossa.